Kilpailussa mukana Ramirent. Kotikatsomon eväät tarjoaa Kotipizza. Viimistä viedään ainakin vuodelta 2022 ja Prodigy Pro Tourin osalta, koska viimeinen osakilpailu täällä Tampereen sentterillä päättyy tänään tähän MPO:n finaalikierrokseen. Joona Heinänenkin pääsee off-seasonille. En mä tiedä, mitä Joona tekeekö jotain muita duuneja, mutta ainakin jotain lakaisia hommaa näyttäisi, kun se nyt joka videolla nähty, että Joona niitä hoitaa tuolla. Joo, ja syytä onkin. Tampereen keli on ollut aika armoton koko viikonlopun. Sadekuuroja siellä täällä, välillä hyvinkin rankasti, välillä on paistanut aurinko onneksi edes. Mutta kyllä se on asettanut aika kovat haasteet kaikille meidän pelaajista. Näin se on, ja parhaiten pelaajista on taklannut ne haasteet Teemu Talikainen. Kaksi kovaa rundia taustalla ja pitää tällä hetkellä yksinään johtaa paikkaa, mutta tosiaan Joona Heinänen siinä ihan kintereillä kiinni. Ja no, sentteri on tarjonnut heti ekalta väylältä jo heilahduksia, niin eiköhän mä niitä tulla tänäänkin näkemään. Korttiin nousee Mikael Häme. Miksulta eilen tosi kova kierros, ja Miksu on siellä koko kauden roikkunut näissä kuvauskorteissa, joten ihan mukiin mennyt kausi myös Hämeellä. Ja korttiin nousee ekalta kierroksesta tuttu Joona Saalto. Joona Saallallakin tosiaan hyvä kausi alla. Joo, mielenkiintoinen kortti. Nämä on erilaisia pelaajia. Ja tietysti tässä on kiva seurata, että myöskin miten tourissa käy. Se saattaa olla kyllä jo pelattu. Näin se on tosiaan siellä Jesse Nieminen ja Kristian Kuoksa tuosta tourin voitosta taistelee, mutta niin kuin nähdään, niin top 10-kössä ei näy heitä kumpaakaan. Ja eikö se näin ollut, että siellä kärkipäässä pitäisi kummankin olla, jos tai oikeastaan Kuoksan olla, jos meinaisi Niemisen päihittää? Joo. Joo, kyllä se näin on, että siellä olisi Kuoksa pitänyt olla ykkönen tai kakkonen, ja Jesse pitänyt vähän epäonnistua ja olla top 3:n ulkopuolella. Nyt kumpikin on jossain siellä 20 hujakoilla. Lähdetään väylä 1, erittäin haastava avausväylä, 241 metriä par 5, vasemmalla auttia, oikealla auttia. Koivuja riittää joka puolella. Lähdetään hakemaan semmoista 100 metristä avausta ja siitä 141 metristä kakkosheittoa, että saa birdie, mutta se on kyllä todella epätodennäköinen. Se on epätodennäköinen. Tänään on sentään, ei ihan heittoa yli keskiarvoista pelattu tätä 4,94 keskiarvolla, että vaikein väylä tälläkin kierroksella. No ei, pelaajat oppinut pelaamaan tämän ykkösen, mutta kato tätä keliä. Finaalisää. Eikö tämmöiseen kuuluu kausi lopettaa Suomen maalla? Tuntuu siltä, että se on tää Tampereen frisbeegolf-sää. Meneekö keskelle sitä? Kyllä. Se on se sweet spot jo just tossa, missä on toi kiinteä tii, lyhyt tii ja siinä tota ruskeata pientä kulmaa. Juurikin. Jos palauttaa, nyt on kyllä. Jaha. Nyt on kolme hyvää avausta tullut. Katsotaan, pystyykö vielä Joonas Aalto vastaamaan myös tähän. On kyllä sää todella kaunis tällä hetkellä. Nyt pitäisi pelaajien vaan nauttia. Joo, täytyy ihailla noita meidän huippupelaajia. Että kyllä ne jaksaa kaikensa antaa, ihan sama mikä sää on. Se vaan otetaan tyynesti vastaan, vaikka keli ei olisi kovin tyyni. Se on nyt tällaista tällä kertaa. Pakko pelata, pakko antaa parhaansa, eikä pidä antaa sään mennä päähän. Näin se on, ja kyllä nostetaan myös hattua yleisölle, koska koko kausi on se keli tosiaan ollut mikä hyvänsä. Siellä on jengiä niin kuin nytkin. Että lähdetään seuraamaan, se kertoo kuinka iso laji frisbeegolf nykypäivänä on. Ja Joona Saalolla taisi tulla onnekas skippi kuitenkin väylälle. Ensimmäinen heitto oli hieman vajaa, hyvä heitto silti. Kakkosheitto ei ihan niin hyvä, mutta siinä on vielä hyvät chanssit paariin. Teemu Talikainen jatkaa varman näköistä tekemistä. Sitä on tässä nyt pari kierrosta painettu. Ja jos putti on siinä tikissä, mitä Talikaisilla esimerkiksi eilen
kakkoskierroksella oli, niin kyllä saa muuta aika isoisti hommia tehdä, että ohi pääsee. Ja Joona Heinänen, eilen 7 korttiin, katsotaanko tänään jo 3. Siinä olisi 4 heiton heilahdus eiliseen. Pikku parannus. No, on siinä vielä puttia, mutta hyvältä näyttää toistaiseksi. Vähän taittaa liikaa hämää heitto yli, mutta pomppaa sieltä. Pitkä putti siihen kuitenkin jää. Joo, noni. Nähdäänkö rolleria? Vankila. Vai nähdäänkö putti ulos? Oho. Oho. Se oli niin tiukka paikka. Aikamoinen ratkaisu. Joo, eikä. Niin, sitä mietin, että joo, totta kai se rolleri aika riski on, kun sitä OB:ta tuolla on, mutta jotenkin, no, voi tietysti olla, että oli leikattu aika nopeasti toi, mutta näytti, että päätös tehtiin aika vikkelään kuitenkin, että mitä lähdetään tekemään sieltä. Saatto olla, että se oli tosiaan niin selvä juttu, että ei tässä ole mitään paikkaa, otetaan nyt yksi heitto lisää suosiolla, ei lähdetä riskeeraamaan, lähdetään hakemaan bogia. Talikaisella todella varma fore. Ei ole pienintä finaalijännitystä aistittavissa. Joo, oli se. Mikael Häme jäänyt kuitenkin niin kauas, että sieltä ei päässyt puttia yrittää tuommoinen kämmenneppi vaan korin alle. Ja ollaan erittäin tyytyväisiä paariin, mutta mitä tekee Joona Heinänen? Eilen just tällaiset putit oli ongelmallisia. Katsotaan, onko saanut yöaikana korjattua. Ei kun se on se sama. Ainakaan vielä. Sama alarauta. Joo, oli noi etäisyydet, missä eilen Heiniseltä aika monta. No tämän kaltaista puttia nähtiin, kun mitä Joonas Aalollekin tässä nyt tulee. Jos Joona Heinänen olisi eilen niitä upottanut, niin olisi ehkä Talikaisen kanssa tilanne toisinpäin. Näin se on. Ja Talikaista vastaan, kun puttipeli ei toimi, niin se on bye-bye, koska Talikainen upotti tosi hienosti eilen. Se on kyllä ihailtavaa katsoa näitä nuoria pelaajia. Tekin just Talikainen on tänä vuonna tehnyt kyllä ison vaikutuksen Kuopiossa. Huikeeta peliä. Ihan sitä finaalin loppua lukuun ottamatta. Näin sitten siirrytään väylälle numero 2, joka on 124 metrinen par 3 ja jyrkkää korkeaa haiseria lähdetään tässä hakemaan. Tää on tämmönen väylä, sun täytyy tietää kyllä juuri se sun oikea kiekko tää ja oikea kulma, millä lähdetään hakemaan. Jos pääset tähän toiselle hattuhyllylle, niin ollaan hyvillä puttipaikoilla. Kori toisaalta aika turvallisessa paikassa, että vaikka tätä alhaalta lähdetään puttaamaan, niin vaikka ohi puttaa, ei se hirveän pitkälle mene, jos ei tietysti lähde alas rollaamaan. Tämä on niitä väyliä, jotka ei kauheasti pelaajia erottele. Birdit on tosi harvassa, mutta bogi vaatii jo melkoista sutimista. Broken arrow. Siihen tämähtää. Kyllä. Ja hyvälle paikalle. Se on parikymmentä metriä vajaa. Pääsee turvallisesti hakemaan ylämäkeä. Ja pyssy Joona. Tuo on komea toi Joonan pommihysäri. Se on trademark. Ja pääsee kyllä ylös. Kyllä sieltä tulee. Se on ehkä kympissä. Vähän allekin jopa. No, se oli hyvä. Suomen Kaneli S lähti sieltä painamaan semmoisessa solmussa. Oho, hoija. Häme valitsee sitten, näyttää matalemmalta, että kyllä se sieltä korkealta tulee, näin vielä lähellä. No niin. Siellä on 3 ihan kohtuullista avausta, joista 2 vähän parempia vielä. Ei ihan täydellisiä ole vielä nähty. Joonas Aalto näyttää, että näin se heitetään, vaan on vaja. Se on kyllä niin pienestä kiinni, että se tosta tulee. Parikymmentä metrinen haaraputti ylämäkeen.
No niin, nyt siinä on Talikaisella tärkeä paikka siinä mielessä, että ei anneta heittoa, mutta ei ihan jaksa, on sen verran kaukana kuitenkin. Joo, Heinäsalo, toinen paikka jo ottaa kiinni. Etäisyyttä vähän yli 10 metriä. Ja tasan sama, ja ihan sama kohta taas. Ei pysty nostamaan tarpeeksi. Näin siellä sitten kolme pelaajaa oli birdipaikoilla. Katsotaan, onko Mikael Häme kuitenkin ainoa, joka saa birdin tästä itselleen napattua. Kyllä vain. Jos mä, Jaani, sanon sulle, että tässä on 6% ero birdien ja bokien välissä. Kummassa on isompi prosentti? Kyllä tässä enemmän birdia on otettu. Näin se on. 14% birdia, 8% bokeja ja 77% paaria. Joo, väylä, joka ei erottele. Mutta tää on hauska väylä heittää. Joka tapauksessa, että kyllä mä luulen, että pelaajat on sitä mieltä, että tätä väylää ei missään nimessä saa poistaa, ainakaan sen takia, että tämä ei erottele. Tämä on hauska heittää iso korkea hyssä. Kolmosväylä tuskin myöskään kauheasti erottelee. Tässä haetaan ihan varmasti kaikki birdiä. 94 metriä laittaa loivasti oikealle. Heitetään forea tai ylikääntävää backeria. Pitkäksi ei saa heittää, siellä on paha metsä. Ja onhan tässä näitä koivuakin aika paljon siellä täällä. Ja varmasti ottaa aika paljon osumaa. Toivottavasti ei tällä kertaa. Mä haluaisin jo nähdä niitä birdejä vähän enemmän. Joo, tää on ollut toiseksi helpoin väylä tällä kierroksella. 2,42 keskiarvolla pelattu. Joten kova luotto olisi siihen, että näistäkin kärkikortin miehistä sieltä birdejä haetaan. Joo, ja mä näin tuolla kentällä kuljeskellessa, niin että kyllä tuolla myöskin peukaloapsia heitettiin ja silläkin kakkosia otettiin, mutta Mikael Häme näyttää täydellisen heiton tähän. No ei ihan hirveästi paremmin voi laittaa siihen nojailemaan tolppaan, saa nostaa helpon birdin pois ja ei tääkään huonolta näytä siihen ihan muutama metri. Teemu ja Joonan ero pysynyt 3. Talikaisella hyvä mahdollisuus ottaa birdie. Mitä vastaa Heinänen? Varsin hyvällä heitolla vastaa Joona Heinänen. Joo, siinä nyt täytyisi Joonan saada yksi upotettua, että se putti vähän kalibroitu sieltä hiukan korkeammaksi. Näin, sieltä stopparit ottaa Joonas Aaltoa. Kaikki on nyt siinä ympiringissä puttaamassa birdiä. Ja sitähän ei tuonne tiille näe, mihin kiekot laskeutuu. Se tulee aina yllätyksenä, että onko se putti paikalla vai ei. No niin. Kolmas kerta toden sana. Olisiko heti Starframea tarjolla heti kolmanteen väylään kärkikortilta? Mm-hmm. Oho, nyt oli harvinainen puttimissi. Se oli lipsahdus vasemmalta ohi. Näin se sitten on, että Heinänen saa heitolla Talikaista kiinni kolmannella yrittämällä. Joo, mä luulen, että tässä vaiheessa ei hirveästi laskeskella omia eikä muiden tuloksia. Tämä on niin pitkä ja vaikea rata, että siellä voi sattua ihan mitä tahansa. Että tässä vaiheessa pari heitoeroa ei ole yhtään mitään. Se voi heilahtaa toisinpäin yhdellä väylällä. Ja sieltä Mikael Häme. Helpoin birdi varmasti, mitä tähän väylään on tällä kierroksella otettu. Semmonen vielä
tilastoknoppi edellisestä väylästä, että siihen oli ainoastaan 1% ottanut bokin. Eli se tarkoittaa yhtä pelaajaa. Nyt Jaani, saat yhden arvauksen. Kuka se voisi olla? Tomi Tikko. Kyllä! Meni oikein. Meni oikein. Näitä en yleensä tykkää nostaa niin sanottuja epäonnistumisia, mutta Tikko, kun tiedetään, että se ei paljon osu, se haippaa tuolla, tai hän haippaa tuolla kuitenkin, oli pakko nostaa, koska joo, ainoastaan Tikko on ottanut bogi, ja siinä hän heti tuleekin kuvi. Joo, mä en tiennyt tota, mutta mä arvasin, että se on pakko olla joku tuttu nimi. Kyllä, näin se on. Lähdetään katsoa, mitä tapahtuu väylällä 4 tosiaan, 118-metrinen par 3 on tämä. Ja miksi siinä näyttää, että taita vielä lisää, taidetaan mennä vankilaan. Joo, toi vankila on kyllä paha kummallakin puolella. Väitän, että miksi sulla on ehkä parempi vankila kuin toi väylän oikea laita. Sinne ei vaan pidä joutua, koska ei sieltä pääse pois yhdelläkään heitolla. Tai ehkä kahdellakaan heitolla vielä. Tämä näyttää myös lipsautukselta, mutta kiekko kääntää yli ihan oikein. Se oli varmasti harkittu. Ja katso tätä linjaa. Näin. No niin. Nyt voidaan jo varmaan aika hyvin todeta, että Heinäsen avauspeli on kyllä kuosissa. Joo, sen niin voidaan sanoa. Se on tällä välillä varsinkin tässä, kun ollaan Heinäsen peliä nähty, niin jokainen avausheitto on näyttänyt, nyt se menee liikaa tuonne takametsään, mutta Joona tietää niin hyvin oman kiekkonsa, että se flippaa just oikeaa aikaa. Ja nyt kyllä laitetaan Talikaiselle painetta, koska jos tässä vaiheessa tullaan jo heiton päähän, niin tulee pitkään raskas kierros. Jos ei se muutenkin sitä ole. Joonas Aalto just äsken näytti sen paikan, mihin ei pidä joutua. Talikainen menee sinne päin, mutta taitaa jäädä sen verran reudalle, että ei ole hätää. Tuleeko taas vaan putti ulos metsästä? Todella hankala on paikka. Yrittää lähteä työntämään läpi sieltä, mutta valitettavasti puuhu osuu. Jää siihen nyt joku todella pitkä Anheuser. Yritys. Voi siinä joku hysselinjakin löytyä, mutta vaikea on paikka. Hyvin Talikainen saa sieltä pelattua. Eilähän Teemu upotti tollasen, mikähän väylä mahtoi, 14 vai mikähän se mahtoi. Niin, taisi olla 14. Talikainen paino. Joo, nähtiin Putin paino. Jos et ole nähnyt, niin käy katsoa edellisen päivän video, oli kyllä makea. Kyllä sieltä pienen yrityksen Aalto saa. Onko hän myös sittenkin tullut sen verran pitkälle? Kyllä. Ja vaikka ollaan puhuttu Heinäsestä tässä aika paljon, niin täytyy katsoa tuloskorttia ja todeta, että Mikael Häme on tasoissa Heinäsen kanssa tässä vaiheessa. Kyllä. Eli siellä on aika paljonkin painetta nyt laitettu nuorta Talikaista kohtaan. Joo, Häme taas tullut semmoisella hiipivällä pelillä sieltä tai, mutta Joona Heinänen ottaa myöskin toisen birdinsä peräkkäin ja nousee nyt sitten heiton päähän Talikaisesta, että kyllä voidaan sanoa, että mitään ei ole ratkaistu vielä. Joo, Hämeen peliä, kun olen tässä katsonut muutamia vuosia, niin se on semmoista agenttigolfia. Sitä ei koskaan huomaa, että tässä olisi mitään erikoista. Sitten siinä on kuitenkin nytkin kortissa 2 pörrää. Se ei näytä miltä. Joo, siinä on. Se voidaanko nostaa vähän samantyyppiseen kuin Niklas Anttilan peli, että ei sitä oikein niin kuin huomaa, mitä siellä tapahtuu, kun ei tehdä tavallaan mitään hirveitä riskejä tai mitään sellaisia sankaritekoja, vaan sillä ihan peruspelillä haetaan se kova tulos. Niin, koska siitä puuttuu ne semmoiset uskomattomat pelastukset, niin se ei näytä siltä, että oho, tässä tehdään jotain, nyt tehdään kovaa kiessiä. Kaikki on vaan tosi hyvin, koko ajan. Sitten katsotaan tuloskortti. Ai, sä pelasit noin hyvin. En mä tajunnutkaan. 10 Kyllä. alle. Otitko sä noin monta perää? Koska ne on kaikki nostolla. Jep. Väylä 5. Lähdetään hakemaan avausta Hyserillä tälle kohtaa. Se on vielä helppo heitto. Tää kakkosheitto on se, missä tää väylä ratkee. Lähdetään hakemaan korkeeta, oikealle kääntävää.
se tarvii liitää jonkin verran, että päästään korille asti, muuten ollaan oikean puolen metsikössä, vasemman puolen metsikössä. Tämä on yksi sentterin hienoimpia väyliä, todella hauska heittää. No, tätäkin pelattu hieman yli paarin, eli 4,23 keskiarvolla pelattu, ja sillä saadaan kierroksen seitsemänneksi vaikein titteli. Nyt on muuten pitkä heitto. Näin. Optimi paikoille, sanoisin. Näin se on, ollaan opittu, että toi kuvakulma hämää, oliko ekalla kierroksella katoltiin, että nyt on muuten hankala paikka, mutta sitten kun tultiin siihen, niin se on paras paikka. Kameramies vähän kummassa paikassa siinä, niin hämää toi. Jaha, sieltä otetaan ohjuri. Joo, se olisi mennyt liikaa vasemmalle, ehdottomasti olisi mennyt tuonne metikön puolelle. Hyvä osuma, eikä tappanut kiekkoa yhtään. Että tuskin sitä lisää vauhtiakaan tuli toisaalta, mutta... Toisaalta edellä taidettiin nähdä semmoinenkin heitto, kun kiekkoa tuli lisää vauhtia, kun Lukas Rokkanen heitti suoraan puuhun ja kiekko jatkoi suoraan läpi. Kyllä. Talikainen keskelle väylä. Joo, ja kyllä tällä väylällä vaan on, että tämä avaus on ehdottomasti se helpoin osuus. Että se jatkoheitto vasta ratkaisee paljon. Näin sieltä. Kaikki ihan hyvillä jatkopaikoilla on. Toi Koivu on tuossa strategisesti tähtäyspisteenä. Sitä päin kun heittää, niin hyvin menee. Ai nyt kääntää liian aikaisia olla todella pahassa pulassa. Joo. Sieltä voi olla, että tarvitaan nyt jotain kikkakirjaa vähän kaivaa esiin, miten sieltä päästään pois. Joonas korjaa hakee paljon kauempaa kuin Miksu. Ihan kohtuullinen, mutta tästä kuvakulmasta näyttäisi, että ollaan lähellä, mutta kyllä se on vähintään 15 metriä. Kyllä se flippaa todella hienosti ja näin. Heinonenkin hakee todella kaukaa sitä, mutta sieltä se tulee myös siihen ihan putterinkin. Ja näin vastaa hyvin Talikaisen onnistuneeseen heittoon, ja mahdollisuus olisi pitää tilanne samana, jos kummatkin pyydit laittaa sisään, mutta siinä on nyt vielä putit ja tehtävissä, ja täällä on Mikael Häme. Kato. No hyvin tulee kyllä, kaiken tulee läpi. Voidaanko antaa melkein satanen siitä scramblesta, olisi kyllä hieno. Kyllä, ja pizzalahjakortti. Just näin. Ja kyllä Aalto on pitkälle jäänyt, niin kuin Jaani epäilitkin, tosiaan toi kuvakulma sen verran hämää. Kuitenkin jonkunnäköistä yritystä pääsee hakemaan. Ja tässä olisi nyt Heinäsellä mahdollisuus upottaa jo kolmas pöydi peräkkäin. Heinäsen heittopeli on aivan maailmanluokkaa tällä hetkellä. Mutta putissa jää uupumaan kyllä paljon. Nyt menee hienosti. Pikku pompulla, mutta kaikki lasketaan. Ja ensimmäinen birdi myös Talikaiselle. Ja ero takaisin kahteen heinästä ajatellen. Ja tämän jos Häme upottaa, niin varmasti tuntuu ihan birdiltä kyllä tämä väylä, vaikka paari onkin.
Kyllä. Joo, no nyt saatiin Hämeeltäkin semmoinen heitto, joka muistetaan hetken aikaa. Joo. Scramblella se sitten suoritettiin, siinä kävi Tikkukin katsomassa, niin että mistä sä sen oikein tuohon pelasit? Ja hyvin suoriutuu koko ryhmä tästä. Paaria ja Talikaiselle vielä birdie-kortti. Sitten siirrytään kutosväylälle, joka on 222 metrinen par 4, joka tosiaan kiinteästä layoutista yhdistetty kaksi väylää. Avausta lähdetään näille tietämille hakemaan. Ja voisi luulla, että homma helpottuu, mutta kun täällä on Suomen parhaiten suojeltu koripaikka, niin kyllä se lähäri täytyy saada niin hyvään paikkaa. Ja välttämättä vaikka tulisi hyvääkin paikkaa, ei sulle minkäännäköistä puttimahdollisuutta. Tämä avaus on todella tärkeässä roolissa. Sen on pakko mennä ensimmäisen metsälinjan ohi, jos mieli hakee kolmosta tässä. Ja se metsälinja tulee juurikin tuossa kohtaa. Tämä saattaa olla vähän vajaa. Joo, mun nähden Talikainen eilen ainakin pelasi ihan täysin samalla pelikirjalla. Että pelaa vaan nelosta tästä, että ei lähde edes yrittämään kolmosta. Heinäsellä täsmälleen samannäköinen heitto. Se jää tosi pitkät kakkosheitot kummalleekin. Semmoinen 120 fore pitää ainakin heittää avauksella, jos mielit on metsälinjan ohi. Suunnilleen nyt tällainen. On aika... Nyt on aika hyvän näköinen. Kyllä, hienosti tulee sieltä. Mutta siinä on niin iso riski tuossa foressa, että jos se menee tuohon metsikköön, mikä suoraan edessä on, niin sieltä ei ole kyllä minkäännäköistä jatkopaikkaa muuta kuin pelata väylällä. Tässä on nyt kolme heittoa. Kaikki jättää aikamoisen vastuun onnistuneelle kakkosheitolle. Ja täytyy muistaa, että vasemmalla on OB koko matkan ajan. Ja vaikka se vaatii jonkin verran epäonnistumista sinne heittää, niin kyllä sinne on nähty kiekkojen lipsahtava. Jyrkkä on. Onko liian jyrkkä? Jo. Ai, nyt mennään ovelle päin. Jo. Taisi jäädä sisälle. Joo, mutta siinä on just toi riski, että laitat liikaa antsaa ja sitten tulee hirveät katrollit sieltä. Katsotaan nyt, onko Talikaisen pelikirja tosiaan sama, mikä eilen. Nyt näyttää aika paljon kovemmalta. Jaksaa ehkä korille saa. On, on. Oi. Nostolle. Se olisi ollut semmoinen eagle, että ei olla ihan hetkeen nähty, jos olisi kipannut tuosta sisään. Huhhuh. Sama paikaa. Ei ollut sama peli. Ei ollut sama pelikirja Talikaisella kuin eilen. Nyt lähti oikeasti hakemaan korille ja nyt lähtee Heinäsellä todella korkea. Katos tätä. Osuuko alarautaa jopa? Mitä nämä kaverit tekee? Mutta Heinäselle ei ole ollut yhtä ainutta huonoa heittoa toistaiseksi muualla kuin greenillä. Näin se on, näin ne on, se on. Ne on aivan maailmanluokan heittoja nyt tällä hetkellä. Ja onnekkaasti se pyörähtää sieltä esiin. Mutta siinä nähtiin nyt, että vaikka me epäiltiin, että Heinänen Talikainen jättää liian lyhyeksi, niin jätkät mekin molemmat kolauttelee korja jatkoheitolla sieltä. Eivätkö välttämättä nähneet tuota korjaa edes tuolta. Siinä on niin iso näin se kulma. On. Joo, ja niin kuin näette, kuinka paljon siinä on puutavaraa, niin kyllä se vaatii ehkä jonkunnäköistä onneakin, että se kori osuu ja Häme ei upota nyt. Pettymystä on. Näin sieltä sitten ottaa Joonas Aalto ja Mikael Häme paarit pois ja
sitten kaksi nostopördiä, Talikainen, Heinänen. Nyt huomaa, että on finaalipäivä kyseessä. Seiska väylä. Hetki aikaa saadaan levähtää, 97 metriä. Par kolme heitetään kumpua päin. Ei missään nimessä kummun yli. Sieltä seuraa todella pitkä jatkoputti. Ja oikeastaan, jos haluaa jonnekin heittää, niin mieluummin ehkä vasemmalle puolelle, jossa jyrkennettä on vähemmän, mutta sieltä taas enemmän riskiä yrittää. Tämä on tosi taktinen, hieno väylä, ollakseen näin helppo, niin sanotusti. Tämän kierroksen kolmanneksi helpointa on ollut 2,86 keskiarvolla. Talikainen näyttää, että eihän tässä ole mitään vaikeaa. No jää siihen pikkujännä, mutta kuitenkin. Jep, ja se tiedetään, että jos tuolta missaa, niin missaa myös kakkosyrityksen. Näin me ollaan se todettu, että katsotaan, todistaako joku meidät vääräksi. Toivottavasti kenenkään ei tarvitse todistaa sitä. Nyt on kyllä päivän korkein. Joo. Ja jää tosi kauas. Ja Seppo Pajun mielestä tämä on rolleriväylä. Se tuli eilen todettua. Joo, no Sepolta voi odottaa kaiken näköistä juuri semmoista. Nyt tähän meilläkin ei taita Firebird tarpeeksi aikaisin ja hankalaa on paikka. Ei en usko mitenkään, että lähtee tuolta hakemaan. Eli Hämeelle voidaan laittaa pöydin jo korttiin siitä. Ja tosi jyrkkä putti. Vaikka se on ikään kuin lähellä, niin tuolta vaatii varmaan noin 15 metriä edestä voimaa siihen puttiin, vaikka ollaankin kympiringissä. No, muuten haki. Niin kuin sanoin. Kyllä. Todella riskiyritys. Siis hattu päästä, että noin paljon oli pokkaa jätkällä. Koska heti perään Joona Heinänen helpommasta paikasta lypsää alle. Joo, siinä on kyllä Hämeellä on sellainen puttityyli, siinä on ihan jäätävä spini ja se kiekko lähtee ylös ja suoraan, niin se toisaalta sopii tollaiseen, että pystyy vähän lähteä yrittämään. Nyt oli liikaa mäkeä vastassa. Noniin. Näin on, ja nyt olisi sitten Talikaisella mahdollisuus ottaa heittoeroa Heinäseen tällä väylällä, mutta riski on tietysti. Ei näin läheltä. Ja mä ihailen edelleen Talikaisen todella tyyntä olemusta. Suhtautuu kaikenlaisiin lopputuloksiin ihan samalla itsevarmuudella. Epäonnistumiset ei haittaa, onnistumiset ei mene päähän. Tänne on tultu vaan pelaamaan ja suorittamaan. Sitä näkee harvoin tuollaisilta nuorilta tulevilta fribastaroilta. Sitten tullaan väylälle numero 8, joka on 225 metrinen par 4 väylä. Avausta lähdetään näille tienoille hakemaan mieluiten tuohon vasemmalle, jotta jatkoheittoa voisi haiserilla lähteä korille hakemaan, mutta niin kuin täältä Rone lentää kohti puttikriiniä, niin en mä tiedä, voisiko tästä hirveästi enää ikävämpää tehdä tästä greenistä. Ehkä jos löytäisi vielä isompi mäki tohon, niin sit se olisi varmaan sellainen. Niin, ja jotain krokotiileja uimaa tohon lampeen, niin sit se ehkä pelottaisi vielä enemmän. Siinä päivitystä ensi kautta. Näin, sieltä lähtee Talikainen hakemaan. Ja hyville jatkopaikoille. Ihan siihen optimipaikalle. Joo, tämä on 2x120 metriä hysse, noin niin kuin suunnilleen. Jokaiselta pelaajalta löytyy varmasti juurikin se heitto. Tämä on myös sillain mun mielestä aika mielenkiintoinen väylä, että tässä tämä on niitä väyliä, mitkä näyttää aika paljon, kuinka paljon pelaajat on kehittynyt, kun muistelee, että muutama vuosi sitten tämä oli todella vaikea.
että jengi ei montaa birdia tähän ottanut, mutta nyt tämä on niinku selkeästi pelaajat on kräkännyt tämä ja heitot on kehittynyt niin paljon, että nyt tämä ei ole ihan niin vaikea birdiväylä. Mutta se vaatii tietoista riskiä kakkosheitolla. Näin se on. Ja nyt on myöskin mielenkiintoista nähdä, että kuka joutuu heittämään ensin ja kuka viimeisenä, koska jossain vaiheessa tässä ruvetaan pelaamaan myöskin taktiikkaa muita vastaan. Ja nämä on niitä väyliä just, missä se on aika tärkeää, että lähdetäänkö seiftaamaan vai lähdetäänkö yrittämään. Riippuu tosi paljon siitä, mitä kaverit tekee edellä. Ihan samoille paikoille. Siinä on. Just näin. Joo, se on kyllä se taktikointi. Alkaa pikkuhiljaa tulemaan, kun kierros alkaa olla puolessa välissä. Tietysti Joonas Aallolla tässä nyt ei ole mitään muuta kuin hyökättävää, vaan ollaan sen verran kaukaa. Nyt lähtee kyllä kaukaa tämä heittokin. On liikaa oikein. Jaksaako tulla? Ei jaksa ja bye bye. Ja se menee vielä todella kaukaa. Se menee kaukaa. Toiselta puolelta lampea yli, että sit jää vielä jonkin verran lääriikin. Ja ihan sama. Kippaa liikaa yli. Joo. Mutta se näyttää kyllä pahasti takaovelta. Jep. Kyllä. Sieltä spotteri ainakin nostaa punaista lippua, mutta se menee nyt kuitenkin yli sen lammen ja ei tule lost diskiä miksulle siitä. Ja kato. Samaa firepyä. No mikäs, ei se nyt kyllä näytä tuultakaan olevaa. Ei hae. Niin ja niin, joo. Järkevä. No painetta. Siinä nyt annetaan Heinäselle semmoinen siima, että ole hyvä, yritä vaan. Tämäkin näyttää liikaa oikeat. On. Kyllä. Ja se, mä Jaani uskon, että tuossa oli Talikaiselta nyt todella, todella järkevä taktinen veto, koska siinä annetaan aika iso paine kuitenkin juuri tällaisella greenillä, koska joo, voitolla, ota birdie, mutta isolla riskillä, nythän Talikainen tulee tässä voittamaan. Näin. Jos. Pysykö? Hyvin. Hyvä. Joo, hyvin. Mutta todella viisasta pelaamista Teemu Talikaiselta. Ei voi muuta kuin nostaa hattua. Toi oli varmasti taktinen veto. Ihan puhtaasti pakottaa vaan pelikaverit yrittämään vähän enemmän. Ja kyllä se vaan kostautui nyt Heinäselle ja no, hämettä hän ei vielä ehtinyt jujuttamaan tähän mukaan, mutta joo, kyllä se, jos joku puttikriini on semmoinen, missä kannattaa lyödä painetta, niin se on kyllä tämä, koska tuo jatkoheitto on niin hankala, ja niin kuin nähtiin, että nyt taktikoinnilla voittaa. Näin on. Ero nyt Heinäseen ei ole 4 heittoa. Siinä on ihan hyvä pikku knoppia pelaaja. Nyt ainakin tätä mä siis seurasin tossa, koska ei tullut grafiikkaa Hämeelle. Joo, spotteri otti kantaa, mutta spotterihan ei tee päätöksiä. Joo. Sehän on aina ryhmän päätös. Ja näin päädyttiin tällä kertaa toteamaan, että ei ollut autti. Noni. Ysiväylällä ei ole OB-vaaraa. Heitetään 76 metriä suoraan koivukujaan par 3. Takuu varmasti radan helpoin väylä. Se pitää paikkaan. 2,39 keskiarvolla on tätä väylää pelattu. Näin. Kyllä nykyajan huippupelaajat on sellaisia, että 80-metrinen paikaltaan heitto pillisuoraan, niin se vaan täytyy osata unissaankin ja myrskyssä.
Ja tässä sitä näytetään. Kaksi pelaajaa ja kumpikin siellä melkein nostoetäisyyksillä. Oi, oi. Jaha. Grippaa pahasti ja liekkö siinä vähän edellisen väylän epäonnistumista vielä sormissa. Vähän näytti siltä. Joo, se vähän vaikutti siltä. Kyllä mä uskon, että toi on nyt tosiaan, kun väylät kuitenkin vähenee koko ajan. Ja niin kuin nähtiin, Talikainen onnistui jälleen kerran, niin aina siinä pieni paine hiipii kuitenkin. Kuitenkin myös Heinäselle, että nyt täytyisi vaan niin kuin onnistua. Ja nythän se alkaa näyttää siltä, että Häme on tulossa Heinäsen kanssa tasoihin, jos ei täältä upoteta. Ei ole puttityyli etäisyydellä, joutuu laittamaan tuommoisen lähäriheiton vaan. Ja ihan ansaitut uploadit, no ei ole kuitenkaan ihan annettuja kaikkia. Jos onnistuu siinä, mitä hakee, niin totta kai pienet uploadit siitä, Mikael Häme onnistuu puttaamaan sisään. Ja näyttää siltä, että Heinänen on tosiaan ainoa, joka joutuu tästä tyytyy paariin. Näin se on, joten Talikainen ja kaivaa jälleen lisää karkumatkaa. Nyt se on jo 5 heittoa Hämeeseen ja Heinäseen verrattuna. Ja katsos nyt Heinäsellä kuitenkin edelliseltä väylältä boki. Ja muistellaan, että yleensä näillä tienoilla Heinänen on aloittanut kovan rallin ja on lähdetty ottaa birdie ja birdin perään. Nyt on vähän erinäköinen tuloskortti. Joo, vähän vaikean näköistä on nyt ollut etenkin greenillä. Muutenhan toi alkurundi oli Heinäs showta melkein. Mutta kun pitäisi saada se kiekko korin saakka. Näin se on. Etu 9 tosiaan purkissa nyt pelaajien osalta. Ja tässä nähdään tämän hetken tilannetta sieltä. Samuel Hänninen tekee kovaa nousua. Ja on nyt Hämeen ja Heinäsen kanssa tasatilanteessa. Miinus 11, mutta 5 heittoa on Teemu Talikaisella karkumatkaa. Kiitoksia seurasta. Nähdään kohta jännittävän takaysin parissa.